Me on välimaan Sirpa, Liukosellun tekninen asiakaspalvelupäällikkö. Suomessa on elinvoimainen metsäteollisuus, joka valmistaa tällä hetkellä paperia, kartonkia, sellua, puutavaraa ja sahatuotteita. Sen kivijalan varaan on hyvä rakentaa. Mun nimi on Matti Simula, toimin Lohjan kertotehtaan henkilöstöpäällikkö. Mä itse lähdin opiskelemaan liiketaloutta Jyväskylään ja ehkä se johtoajatus siinä, miksi lähdin sinne opiskelemaan, oli se, että mä halusin opiskella henkilöstöjohtamista ja henkilöstöalaa. Siinä vaiheessa, kun nuori miettii esimerkiksi yläkoulussa suuntautumista, että miten hän voisi päätyä metsäteollisuuteen töihin, niin kyllä mahdollisuudet on tosi laajat. Että jokaisella meillä on oma polkunsa, miten metsäteollisuuteen voi päätyä. Että saattaa olla, että se yleiskuva on, että metsäteollisuudessa olisi vaan metsureita tai harmaita pukukavereita, mutta näin ei asia todellakaan ole. Ammattinimikkeitä on valtavasti, että on metsäkoneen kuljettajasta, prosessityöntekijään, laborantista, viestinnän asiantuntijaa ja myyntipäälliköstä henkilöstöpäällikköä. Mun urani metsäteollisuudessa on ollut tosi mielenkiintoinen ja tehtävän kuvat on ollut erittäin vaihtelevia, että olen aloittanut tehtaan kehitysinsinöörin ja tuotannon suunnittelijan hommista, edennyt pikkuhiljaa asiakaspalveluun, sitten tutkimukseen ja tuotekehitykseen ja nykyinen työnkuvani koen, että olen liima asiakkaiden, myynnin, tutkimuksen ja tehtaiden välillä. Eli paljon pääsen olemaan yhteyksissä eri toimintojen kanssa ja myöskin tämä on tosi kansainvälistä ja mukavaa hommaa, että olen saanut mahdollisuuden muokata aika paljon omaa toimenkuvaa ja tehdä sitä, mikä hyvältä tuntuu. Tulin metsäteollisuuteen 3,5 vuotta sitten hommiin, niin aluksi mä vastasin meidän yrityksen oppilaitosyhteistyöstä ja tein hommia paljon nuorten kanssa ja kiersin oppilaitoksia. Ja se oli tosi antoisaa hommaa ja oikeastaan siinä ensimmäisessä metsäteollisuuden työssä niin pääsin huomaamaan, että kuinka paljon mahdollisuuksia ala oikeasti tarjoaa. Voisin sanoa, että tänä päivänä harva tekee enää sitä samaa duunia niin kuin alusta loppuun työuran koko ajan vaan. Monet ihmiset hakee niitä haasteita ja kyllä työnantaja pyrkii niitä parhaansa mukaan sitten järjestämään. Metsäteollisuus on yli 20% Suomen viennistä. Metsäteollisuus on iso työllistäjä, 42 000 henkeä Suomessa, mutta myös 37 000 henkeä Suomen rajojen ulkopuolella. Eli suomalaiset metsäfirmat on todella globaaleja toimijoita. Työpaikkaa voi hakea Suomen lisäksi myös ulkomaan yksiköistä. Sen lisäksi, että metsäteollisuus tarjoaa hyviä työkokemuksia nuorille, niin kyllä metsäteollisuuden palkkataso yleisesti ottaen on hyvällä tasolla. Jos miettii vaikka kesätöitä metsäteollisuudessa, niin valtaosa opiskelijoista on teknisen alan opiskelijoita, mutta on myös muidenkin alojen opiskelijoita. Se on hyvää työkokemusta, se on hyvää kokemusta metsäteollisuudesta ja mahdollisesti myös urapolun alku, mutta kyllä se näkyy opiskelijan tilipussissa myös kesän jälkeen. Puukuidussa on paljon vielä tutkimatonta aluetta, josta voidaan valmistaa korkean jalostusasteen tuotteita. Hyviä esimerkkejä tästä on kosmetiikkateollisuus, elintarviketeollisuus. Erittäin mielenkiintoisia on minusta tällaiset pienet yritykset, jotka tekee tekstiilien ympärillä töitä. On olemassa erilaisia sovelluksia paperista, miten paperilla tai erilaisella sellusovelluksella voidaan korvata muovia. Siinä on mun henkilökohtainen mielenkiinto, koska mä haluaisin pitää muovin pois luonnosta ja muovin pois vedestä. Ja mikä olisi parempi tuote korvaamaan sitä kuin kierrätettävä ja kestävä puukuitu. Mahdollisuuksia alalla on tosi paljon, ei muuta kuin niinku idean myssystä ne villeimmätkin ajatukset esille. Ja pitää olla rohkea, pitää olla innovatiivinen ja pitää olla avoin maailmalle. Että niinku uskon tähän alaan tosi vahvasti. Mun villein unelma on, että mä saisin pitää päälläni oman tehtaan kuituja. Niistä tehtyjä vaatetta, joka olisi parasta suomalaista designia ja että kaikki muutkin maailmalla haluaisi sitä samaa designia. Täällä on hyvä tekemisen meininki. Sanoisin, että töitä tehdään tosissaan, mutta ei totisina. Ja yhteispelillä saavutetaan hyviä tuloksia.
kannustan kovasti kaikkia nuoria ottamaan alasta selvää ja miettimään, että ehkä siellä olisi jotakin mulle. Tämä on elämäni paras työpaikka. Tämän parempaa paikkaa ei voisi olla ja tästä mun ei enää ala tarvitse vaihtaa.